YK ja YKK ne. Moi. Myyn Korg Minilogin 400 euroa Turussa. Kulkee ennen joulua myös Vaasaan tarvittaessa. Voin myös lähettää, jos saan maksun etukäteen. Kaikki toimii. Originaaliboksi ja manuaali ja virtalähde mukana. Tästä laitteesta löytyy esimerkiksi bassoa. Hoho. Ja makee filtteri. Sitten löytyy, mikähän tää, magenta, kokeillaan. Analogi delay mukana. Hieman tommonen ruttune. Esimerkiksi tollasta saa sillä aikaa. Mitähän muuta? Runaway lead. Katsotaas. Joo, vois vaikka eurodanceen tehdä. Enää mennä etuasti sarjalle. Vaikka aika pieni kiippari, niin tää on hauska, kun pystyy tuolta noin säätämään oktaavia, missä mennään. Ja soundia voi tehdä ihan alusta asti itse, jos haluaa ja jaksaa. Ja osaa. Ei se vaikeeta. €400. Ostoppa heti, koska joulu koittaa ja jouluna on kiva sitten tehdä teknoa. YK ja YKK ne.